Sitten jatketaan suomalaisen alkoholin lisäksi varmaan ihan yhtä paljon kiinnostavasta aiheesta, nimittäin puhumme nyt turvallisuuspolitiikasta. Tuolla Ruotsissa, niin kuin uutiset olette varmaan huomanneet, Sälenin turvallisuuskonferenssissa on käyty tämmöistä turvallisuuspoliittista keskustelua, joka osio on totta kai koskettanut Suomeakin. Meillä on siellä käytyä keskustelua ja erityisesti Suomi- ja NATO-ulottuvuuksia nyt arvioimassa pitkällinen diplomaatti ja suurlähettiläs. Kesällä ulkoministeriölle NATO-selvitystä tehnyt René Nyberg. Tervetuloa. Kiitos. Mitä sanot näistä Sälenin keskustelussa? Niitähän on käyty kai vuosikausia. Koko keskustelut alkoivat toukokuussa 1939, jolloin sosiaalidemokraattisen nuorisoliitto kutsui kansan ja puolustuksen yhteiseen konferenssiin. Siis toukokuu 1939 voi ymmärtää, minkälaisissa tunnelmissa se tapahtui. Ja siitä on sitten muotoutunut vuosikymmenien aikana Sälenin talvitapahtuma, joka on erittäin merkittävä ja joka aikoinaan oli suljettu. Nyt sinne kutsutaan vieraita, kuten tasavallan presidentti Sauli Niinistö oli siellä viime talvena. Ja nyt tänä talvena suomalaisia oli paitsi paikallinen suurlähettiläs myöskin ulkoministeri valtiosihteeri Stenlund. No jos vertaat Suomen kultarantakeskusteluihin, joita presidentti Niinistö on alkanut kesäisin pitää, niin miten vertaisit näin? Kultarantakeskustelut on täysin toisen tyyppisiä ja sehän on vasta 4. tai 5. kerta tulossa ensi kesänä. Se on suomalainen vastaus yleensä siihen, että turvallisuuspolitiikasta puhutaan tällä tavalla keskitetysti ja ylipäällikön kesäasunnolla. Täysin selvää vastinetta ja varsinkaan perinnettä ei Suomesta löydy. Voisi kuvitella, että suojeluskuntajärjestö olisi joskus järjestänyt jotakin vastaavaa ja siitä sitten se olisi ollut tällainen vuotuinen tapahtuma, mutta näin ei käynyt ja historiakin oli vähän toinen. No meillä Suomessa nämä kultarantakeskustelut kuitenkin saavat paljon mediahuomiota ja ihmisetkin ehkä niistä keskenään keskustelua. Miten Ruotsissa Sälen näkyykö se mediassa ja kansalaiskeskustelussa? Sälen on hyvin merkittävä tapahtuma ja se näkyy Ruotsin mediassa ja esimerkiksi tänä vuonna niin paikalla oli kuningas. Hän ei monarkkina käytä puheenvuoroa. Mutta se, että hän on paikalla, niin sillä on tietysti merkitystä. Pääministeri Stefan Löfven käytti tämmöisen laajan yleisen alustuspuheenvuoron, mutta kaikkein tärkeimmän puheenvuoron käytti Ruotsin puolustusministeri Peter Hultqvist. Palataan siihen, mutta mitä sanot René Nyberg yleensä ruotsalaisesta turvallisuuspoliittisesta keskustelusta? Se, mitä minä olen sitä seurannut, se tuntuu jotenkin, nyt ehkä sanoisi räväkämmältä, mutta sille avoimelta. Siellä ehkä ei ole niin paljon väliä sillä, kuka sanoo, vaan mitä sanoo. Niin, ja kuka sanoo kovemmin. Se poikkeaa aika tavalla meidän keskustelukulttuurista myöskin. Mutta ehkä se tärkein selitys sille on se, että turvallisuuspoliittinen keskustelu Ruotsissa on syvästi puoluepoliittista. Mitä se ei ole Suomessa. Onhan meillä tietenkin eroja, puoluepoliittisia eroja, ja kyllähän ne nekin näkyvät, ja kaikki tuntee ne. Mutta Ruotsissa se keskustelu on puhtaasti, on hyvin puoluepoliittista, ja sen takia se on myöskin aika tavalla kärjistynyttä. Ja siinä on hyvin vahva tämmöinen hallitusoppositio vastakkainasettelu, mikä tässä puolustuspolitiikassa ei suinkaan kuvaa Suomen tilannetta. No tuolla Sälenissä pääministeri Löfven sanoi ääneen, että on olemassa sotilaallinen uhka, siis Venäjä, jonka uhkaavuus on vielä kasvanut ja lisäksi nämä uudet kyberuhat. Meillä Suomessa on tulkittu jonkin aikaa, että juuri tämän sotilaallisen uhan takia Ruotsissa on NATO-kannatus lisääntynyt ja mikä ehkä merkitsevämpää, niin ennen kaikkea sitä kohtaan tunnettu vastustus vähentynyt. Siis oikeastaan Ruotsin ja Suomen uhkakuvat on aika tavalla samanlaisia. Ukrainan sota on heijastunut Itämerelle, Itämeren tilanne on kiristynyt, sotilaallinen toiminta Itämerellä on lisääntynyt. Tunnettu esimerkki ovat siis nämä pimeänä lentävät sotilaskoneet, läheltä pititilanteiden lisääntyminen, simuloidut hyökkäykset, jopa simuloidut hyökkäykset, jossa annetaan ymmärtää, että venäläisissä koneissa on ydinaseita. Kaikki tämmöisiä asioita, jotka ovat herättäneet valtavasti huomiota ja hermostuneisuutta. Ja
lisänneet jännitystä. Siinä Suomen ja Ruotsin erot on tässä aika pienet, joskaan Suomeen ei ole kohdistunut simuloituja hyökkäyksiä ja monella tapaa painopiste toiminnalla on ollut etelämpänä Itämerellä, mutta se mikä on merkittävää sekä siinä, mitä ruotsalaiset sanoo ja mitä me sanomme, on, että tässä Ruotsin kansallisessa turvallisuusstrategiassa, joka julkaistiin juuri Sälenin aattona, niin todetaan, että Itämeri on sotilasteknisestä kehityksestä johtuen kokonaisuus. Eli kaikki yritykset todeta, että Etelä-Itämeri on tärkeämpi kuin kaukana periferiassa oleva Pohjoinen Itämeri ja Suomi, joka on vielä kauempana siellä takamaana, niin ovat väärää analyysiä. Ja tämä itse asiassa on siinä mielessä mielenkiintoista, että tämä on Venäjän näkemys. Siis Venäjän näkemyksessä Itämeri on kokonaisuus, koska kaikki mitä tapahtuu Itämerellä koskee Pietaria ja Murmanskin laivastotukikohtaa. No jos palataan tähän Ruotsin NATO-kannatuksen lisääntymiseen, vastustuksen vähentymiseen, niin jotkut täällä meillä on sitä mieltä, että kohta Ruotsi menee NATOon Suomelta kysymättä. Viime kesänä julkaistiin joku mielipidetiedustelu, jossa siis vastaus oli se, jossa siis kävi ilmi, että huomattava osa niistä ihmisistä, jotka kannattivat NATO-jäsenyyttä, kannattivat myös puolueettomuutta. Eli otan nyt siitä sitten selvää. Mutta tosiasia on se, että NATO-jäsenyyden kannatus on lisääntynyt Ruotsissa. Mutta siitä jäsenyyshakemuksen tekemiseen on pitkä poliittinen askel, ja me emme suinkaan ole ja siellähän se joka tapauksessa on niin kuin muukin turvallisuuspoliittinen politiikka, niin tämmöinen puoluepoliittinen asia. On. Ja nyt täytyy ihan historiallisessa perspektiivissä niin todeta se, että Ruotsi ei hevin muuta omaa strategista suuntaustansa, eli hevin muuta oman puolustuksensa perusteita. Ja väitän, että NATO-jäsenyys edellyttää konsensusta, eli sosiaalidemokraattien ja porvaristen puolueiden yhteisymmärrystä. Eli 40% tai 60% kannatuksella ei Ruotsi tule liittymään NATOon. Ja tämän myöntävät myöskin siis oppositiopuolueet, että tällainen päätös ja tämä askel edellyttää sitä, että sosiaalidemokraatit tulee mukaan. Ja nyt täytyy muistaa, että kun tämä keskustelu on niin puoluepoliittista ja se on niin kärjekästä, niin kaukana ei ole se ajatus, että tarkoituksena on tällä näin myöskin hajottaa sosiaalidemokraattinen puolue. Koska sosiaalidemokraattisessa puolueessa on perinteisesti kaikkea. Sosiaalidemokraattinen puolue oli se, joka hallitsi Ruotsia siis 30-luvun puolivälistä aina Olof Palmen päiviin saakka. Ja sosiaalidemokraattinen puolue oli vallassa silloin, kun Ruotsi oli hankkimassa itsellensä omaa ydinasetta. Siis sosiaalidemokraattinen puolue Ruotsissa on hyvin puolustusystävällinen puolue historiallisesti. No siellä on 2019 valtiopäivän vaalit ja eilen nykyinen puolustusministeri Peter Hultqvist sanoi, että ei NATO-hakemusta hänen aikanaan. Tarkoittaako, että siellä on sitten NATO-vaalit 19? En usko. Olen melko varma, että Ruotsin seuraavien vaalien tärkein teema tulee olemaan työllisyys, koulutus ja hyvinvointi. Hyvinvointi, koulutus ja työllisyys. Ja ehkä sinne keksitään jotain muuta. Ja NATO-kysymys näyttelee varmasti vaalitaistelussa osaa, mutta NATO-kysymys ei ole se, joka tulee hallitsemaan Ruotsin valtiopäivävaaleja. Eihän tämmöiset asiat yleensäkään hallitse, ellei sitten päällä ole akuutti kriisitilanne. Ellei me ole vuodessa 1939, jossa siis sosiaalidemokraattiset nuoret haluavat puhua puolustuksesta. No mennään sitten suomalaiseen NATO-keskusteluun. Antaako Sälen siihen uusia eväitä tai pitäisikö antaa? Se antaa. Ensinnäkin meidän pitäisi seurata paljon tarkemmin ja hyvin tarkasti kaikkea, mitä Ruotsissa tapahtuu, koska Suomen ja Ruotsin välinen sotilaallinen yhteistyö, joka on vain pari vuotta vanhaa nykyolemuksessa, on tiivistynyt ällistyttävän nopeasti ja se on tuonut erittäin hyviä tuloksia. Ja sen totesi Peter Hultqvist eilen enemmän kuin selvästi. Ja moni Suomessa miettii, että miksi näin, että mitä meillä on tarjota Ruotsille. Mutta tosiasia on se, että kun Ruotsi on ajanut alas puolustuksensa, sillä hän ei ole käytännössä katsoen maavoimia.
Sillä ei myöskään ole enää niitä valmiuteen liittyviä organisaatioita. Sillä ei ole myöskään esimerkiksi sotilaslääkintähuolto. Kuka sotilas menee taisteluun ilman, että hänellä on lääkintähuolto kunnossa. Eli Ruotsi on monella tapaa siis tilanteessa, josta siis ei päästä nopeasti takaisin. Ja jos halutaan päästä takaisin, niin niin kysymys ei ole pelkästään rahasta, se vaatii aikaa. Ja näin ollen Suomi, joka ei koskaan missään vaiheessa ajanut alas omaa puolustustaan, niin Suomella on tarjota hyvinkin paljon. Ja sitä paitsi jotain on tapahtunut siinä, että meidän kanssakäymisen tiivistyminen on todella tapahtunut ja onnistunut. Se näkyy myöskin siinä tiivissä keskusteluyhteydessä, joka presidentillä on Ruotsin pääministeri. Silloin kun olit mukana tekemässä ulkoministeriä tätä selvitystä NATO-jäsenyyden vaikutuksista, siitähän nousi kohu ja moni arvosteli, että siinä maalataan jotenkin vääränlaista kuvaa, vai oliko se peräti väärin tilattu? Väärin sammutettu. Minun muistikuvani on kyllä toinen. Sitä kehuttiin, ja minun mielestä syystä. No ainakin se herätti otsikoita, mahdollisuus, minkä toitte esille, että jos Ruotsi liittyisi NATOon ja Suomi taas ei, että mitä silloin tapahtuisi. Eli Suomi olisi haavoittuvaisempi, Ruotsilla taas uudestaan edessä Suomen kysymys ihan toisen maailmansodan malliin. Tämä pitää paikkansa. Sen raportin, joka oli siis Suomen mahdollisen NATO-jäsenyyden vaikutukset, niin sen raportin ylivoimaisesti tärkein analyyttinen ydin lopputulema oli se, että Suomen ja Ruotsin ei pitäisi kulkea eri tietä. Ja tämä oli vastaus, jonka me saimme keskustelussa Euroopassa. Menet Berliiniin ja kysyt, että mitä te tykkäisitte siitä, että vain toinen meistä liittyy, niin siellä näkyy kun siis ilmeet muuttuu ja kauhistuneena katsotaan, että olette sitten tosissanne. Siis sehän sotkisi kaiken. Ja nythän Ruotsin puolustusministeri sanoi, että pitää tiivistää Suomen kanssa. Ja Ruotsin puolustusministeri sanoi, että NATO-jäsenyys asettaisi Suomen erittäin vaikeaan tilanteeseen, koska Suomella on pitkä raja ja siitä syntyvä epävarmuus ei ole Ruotsin etujen mukaista. Eli toisin sanoen siis mehän moni luki sen NATO-raportin sillä tavalla, että se on jonkinlainen askelmerkkien kokoelma siitä, miten liitytään NATOon. Kysymys ei lainkaan ollut siitä. Kysymys ei ollut liittymistä NATOon, vaan Suomen puolustuksen vahvistamisessa. Jos palataan siihen, mitä Ruotsin puolustusministeri eilen sanoi, hän sanoi sen lisäksi, että Suomen kanssa on odotettavissa tiiviimpää yhteistyötä, mutta myös Saksan kanssa entistä tiiviimpää. Se taitaa kuitenkin viitata se eteläisen Itämeren tärkeyteen. Siellä on Kaliningrad ja Gotlanti, jotka on tietysti Ruotsille läheisiä asioita. Siis Ruotsillahan, kun lukee tämän Hultqvistin puheen, niin siinähän asettaa 6 tehtävää tulevalle puolustusselonteolle, josta 6. tehtävä on Suomi. Kehittää edelleen yhteistyötä Suomen kanssa ja korostaa hyviä yhteyksiä, olemassa olevia yhteyksiä. Kaikki muu, se toinen ja Suomea huomattavasti tärkeämpi yhteistyökumppani Ruotsilla on tietenkin Yhdysvallat. Ja yhteistyö Yhdysvaltojen kanssa on aseteknistä yhteistyötä, ja täytyy muistaa, että Tukholman ja Washingtonin välinen yhteistyö ulottuu 50-luvulle saakka. Ruotsi oli käytännössä Yhdysvaltain ydinsateenvarjon suojassa koko kylmän sodan ajan. Näin ollen siis Suomen ja Ruotsin yhteistyö Yhdysvaltain kanssa, niitä on hyvin vaikea verrata, mutta asetekninen yhteistyö kuvaa sitä. Sen lisäksi asia, jota tässä ei mainita, on se, että Ruotsin signaalitiedustelu on tunnetusti hyvin etevä. Se on, ja se on yhteistyökumppani aivan selvästi Yhdysvaltoille Britannian jälkeen tärkein tiedustelupalvelu. Puhutaan signaalitiedustelusta. Ja näin ollen siis Ruotsin asema Yhdysvaltojen silmissä ja Yhdysvalloissa on tietenkin merkittävä. Mutta siis yhteistyö sitten brittien kanssa, saksalaisten kanssa, puolalaisten kanssa, tanskalaisten kanssa, norjalaisten kanssa, ne ovat kaikki erilaisia yhteistyöasteita, mutta mitään dramaattista siinä ei ole tulossa. Kyllä Gotlannin turvallisuus on merkittävä. Gotlannin asemansa puolesta hallitsee Itämeren liikennettä. No jos palaamme NATOon tässä, niin onko nyt käynyt sitten niin, että molempien maiden tulevien vaalien takia, niiden asetelmien takia ehkä semmoinen
sanotaanko nyt pahin tai kiivain NATO-keskustelu sitten tässä pariksi vuodeksi laantuu? Mulla on vaikea tuohon vastata kyllä tai ei. Mä sanoisin ennemminkin näin, että NATO-keskustelu on käyty ja sitä käydään. Ja siinä on oikeastaan käyty kaikki variantit läpi. Siis siinä ei ole kovin paljon uutta tuotavaa, mutta samanaikaisesti on myös selvinnyt se. Ja se oli ehkä meidän NATO-selvityksen suuria yllätyksiä lukevalle kansalle, että kuinka tiivis Suomen ja Naton välinen yhteistyö jo nyt on. Eli että käytännössä katsoen sopimuksellisesti, muodollisesti, niin sitä ei voi paljon enemmän tiivistää. Että me olemme siis täysin integroituneita sotilaallisesti, meidän puolustusvoimat täysin yhteen sopivia, sama koskee Ruotsia. Eli sikäli tämä keskustelu on käyty loppuun. Se seuraava ratkaisu ja seuraava askel ei suinkaan ole tekninen. Se on suurpoliittinen. Se on se, että mennäänkö tai ei mennä, haetaanko tai ei haeta. Eikä sekään ole tänä päivänä mitenkään itsestäänselvä. Me emme tiedä vieläkään, mikä tulee olemaan Trumpin administraation suhtautuminen Naton kehittämiseen muuhun. Minä en usko, että Yhdysvallat muuttaa kantansa. René Nyberg, kiitoksia näistä arvioista.